Tervehdys kaikille kansallisen, minä olen Jamie ja pikainen Awesome Notes -päivitys, eli Ronimo kerrankin teki niin, että päästi tavallaan niin kuin hotfix-patchin, joka oikeastaan toi lisää sisältöä näin Halloweenin kunniaksi. Eli meille tuli yksi uusi skini ja sitten meille tuli announceri. Työnnätty siitä skinistä tässä itse asiassa gameplaytä ja toivon mukaan kuulet sitä announceria. Eli meille tuli Wicked Coco, eli yleisön suosikki hyvin pitkään ollut. Oli joskus taannoin kauan sitten äänestyksessä uusista kokoskineistä, niin Wicked Coco nyt sitten teki tällaisen pienen comebackin ja hänestä tehtiin premium skini, eli tosiaan uusi ääninäyttely ja Halloween teemainen tai tämmönen noita teemainen skini tosiaan, eli ampuu kurpitsoja ja ampuu ja sähköt shokki, eli Blaze tekee lepakoita ja kaikenlaisia noita ääniefektejä, noidan nauhoja ja näin. Ja tosiaan, jos et ole vielä jos olet aloittanut pelin, mutta et ole vielä unlockannut kokoa, niin tämän skinin ostamalla Steamista saat sitten tämän hahmon suoraan avattua. Että kannattaa ihan mielellään kokeilla, jos kiinnostaa, niin uusi kokoskini ottaa pyöritykseen. Tosiaan tuossa taustalla pyörivä gameplay on ehkä toinen peli, mitä mä pelasin kokoilla pitkään aikaa, niin yllättävän hyvin meni siihen nähden, että minkälainen miten tuo peli meni. Tai miten hän on pelannut kokoilla viime aikoina. Ja tosiaan announcerina toimii Ghost House Announcer, eli tosiaan ihan tällainen selkeästi erilainen kummitustyyppinen announceri. Viime aikoina on tullut aika paljon tällaisia niin kuin NS vakavamman tyylisiä announcereita tai tämmöisiä vähän niin kuin enemmän Dotaan tai Loliin viittaavia announcereita, et ei ole niin kuin niinkään nauttipohjaisia, vaan ihan niin kuin enemmän sit niin kuin nauttien ulkopuolella. Eli Spooky Scary Skeletons announceri periaatteessa. Siinähän se melkein onkin. Mutta mä en tästä tän enempää lörpöttele, niin tosiaan tässä hotfixissä tai tässä patchissa ei niinku tullut oikeastaan mitään uutta yleisesti, joten tässä on nyt sitten niinku vähäksi aikaa niinku tavallaan lisäkontenttia ennen kuin patch 2.13 ilmestyy expa-systeemeineen ja tällaisineen. Mä tulen niistä siinä tai niissä videoissa sitten puhumaan, kun se patchi ilmestyy. Mä oon tosiaan miettinyt, että siinä on sen verran iso patchi tulossa, paljon sisältöä, ja mulla on vieläkin se 15 minuutin YouTube-kontentti-juttu, niin laittakaa kommentteihin, että haluatteko, että mä yritän änkeen väkisin kaiken 15 minuuttia, vai teenkö niin, että patchista selitän itsestään niin kuin yhdessä videossa, ja sitten vaikka kaikki balanssimuutokset esiteltäis, tai vastaavat, niin esiteltäis sitten toisessa videossa erikseen. Laittakaa kommenttia tästä aiheesta ja laittakaa tosiaan myös, jos olette nyt kokeillut uusia Halloween-juttuja nautessa, niin laittakaa ihmeessä kommenttia, että mitä mieltä olette nyt The Wicked Cocosta ja Ghost House Announcerista. Mutta minä olin Jamie ja me palataan seuraavassa videossa. Se on morjens!